nyt jää hyvä. Äitin kerrassa lähtee liikkeelle. Tehtiin yksi tommonen hampaapohja. Tää on valmiin, tää hampaa ulkomuoto. Tehtiin tonne filletit. Kopioitiin sitä. Niinhän se oli. Niin joo. Siis vaan vähän reikää. Lisäreikää. Toisella puolella. Peilattiin toista, toisella puolella noin. Tehtiin vähän fillettein. Tonne. Tonne. Tehtiin yksi. Kiintyselementti. Kopioitiin sitä. Tehtiin reikää. Kopioitiin sitä. Leikattiin vähän lisää, eli tuohon nyt se paremmin. Ei yrittäisi, jos olisi vielä helpomman halunnut päästä, niin olisi tehnyt yhden tämmöisen reiällisen ja filletoidun piirteen valmiiksi ja kopioinut tätä sitten sirkulan kautta. Ei ole näinkään paljon. Yhdellä kopioinnilla on tehnyt tämän korvan, kun sä filletit, että on reikki. Ei kannata ajatella liian monimutkaisesti, kun lähtee